Tervehdys. Mun nimi on Mertsi Lindgren. Mä oon romaanitaustainen muusikko, laulaja, kitaristi, tuottaja. Ihan ok tyyppi. Moi Mertsi. Terve. Minkälaista on olla romaanimuusikkona Suomessa? Kyllä se on aika mahtavaa. Mä oon kokenut, että mut hyväksytään kyllä tällaisena kuin mä olen. Sanoisin jopa näin, että muusikot Suomessa on aivan kuin oma ihmisrotunsa. Hirveän suvaitsevaa ja sellaista. Arvostetaan sitä, että ihminen on oma itsensä. Hänellä on kulttuuri ja hän elää siinä kulttuurissa. Kyllä. Tykätään väreistä. Kyllä. Siis niin kuin kaikenlaisista väreistä, mutta niin kuin Kyllä. siihen joukkoon niin kuin mahtuu, että siinä ei katsota sun ihonväriä tai sitä kulttuuria, vaan se yhdessä tekeminen ja se fiilis, se kun me luodaan sitä musiikkia, niin se on se juttu. Kyllä. Ei se tavallaan se sun etninen tausta Kyllä. tai työhistoria, vaan se mitä sä oot ihmisenä ja Kyllä. kuinka se työ sujuu sit yhdessä. Kyllä. Siis se on kiva kuulla, että kysymys tulee tietenkin nyt luonnollisesti, että kun eletään vuotta 2023 ja meillä on just ollut tämä hallituksen muutos ja nämä rasistiasiapuheet ja kaikki tällaiset näin, niin ensimmäisenä nimenomaan tulee mieleen luonnollisesti tämä, että miten sä oot kokenut tämän, että sä oot pitkään kuitenkin tehnyt hommia ja sitten niitä oot pitkään ollut alalla. Niin, jos nyt vähän kaivetaan, niin onko sulla tullut uran aikana semmoisia fiiliksiä, että tavallaan että sun taustassa on ollut jotenkin esteenä tai ongelma siis siinä tilanteessa, että sä joudut niin syrjinnän kohteeksi? Joo, no hyvä kun kysyit tolleen ton kysymyksen, koska kyllä mulla siis tulee yksi tilanne mieleen. Eletään vuotta, olisikohan se ollut jotain 2004, 2005. Ei, kun 2009. Me voitettiin laulukilpailu Eurovision vuonna 2009. Ja sitten sit me saatiin aika pian bändi. Meillä ei ollut bändiä suoralähetyksellä siihen aikaan. Mä soitin itse pelkästään kitaraa ja sitten meillä oli taustoja ja tämmöisiä. Ja nyt me saatiin bändi aika pian. Ja meillä oli vähän niin kuin semmoinen visio, että me lähdettäisiin tekemään niin kuin tanssi-iskelmää tanssilavoille. Ja sitten meille soitti yksi ohjelmatoimisto samoihin aikoihin heti sen meidän voiton jälkeen ja me mentiin palaveriin ja käytiin keskustelua ja sitten yksi myyjä siinä sanoi, että niin, että onhan tässä ilmassa se, että te saatte nyt vähän niskaan niin joidenkin romaanitaustaisten artistien niin kuin tämmöisiä laiminlyöntejä. Että ei ole ehkä tehty keikkoja niin kuin olisi pitänyt. Että se on tosi. Että tavallaan se tulee teidän niskaan se. Että niin kuin nämä tanssipaikkojen omistajat, että se on niin kuin aika pieni joukko ja ne tuntee kaikki toinen toisensa. Kyllä. Ja siellä on semmoista pientä niin kuin tämmöistä ennakkoasetelmaa on, että se tulee väkisinkin teidän niskaan. Ja me oltiin tietysti aivan niin kuin puulla päähän lyöty. Totta kai. Että okei, että tää niin kuin on. No sitten kuitenkin me ei oikeastaan niin kuin lähetty sit sille tanssi-iskelmä puolelle. Se ei ollut se syy tää niin kuin tämän yhden myyjän näkemys, vaan me jotenkin muuten sit koettiin, että se ei ole ihan meidän musaa kuitenkaan se Kyllä. tanssi-iskelmä. Se on ehkä ainut semmonen, jossa niin kuin pikkasen voi tuntea se, että se taustasta on ollut niin kuin haittaa. Kyllä. Kyllä. Sitten hypätään ihan ajassa paljon taaksepäin. Että miten sä ajaudut musan pariin? Miten sun lapsuus meni? Oliko musa läsnä? Joo. Mä oon kotoisin siis Pihtiputolta Keski-Suomesta, noin 6000 asukkaan kirkonkylältä. Kyllä. Edelleen on kirkonkylä. Kyllä. Ja pyhäkoulussa lauloin ensimmäisiä kertoja. Sitten ala-asteella lauloin. Siellä oli koulun rehtori, joka laittoi minut ja mun serkun Janne laulamaan lähestulkoon jokaisessa kevätjuhlassa ja joulujuhlassa.
Hän siis treenautti meitä, kyllä. meille biisin ja Kyllä. säesti meitä ja se oli erittäin mukavaa. Ja sitten mun setä Veikko soittaa jonkun verran akustista kitaraa ja olisikohan mulla ollut 13 tai 14. Hän sitten oman soittelunsa jälkeen jätti sen kitaran ja laulun sanat ja akorditaulukon työpöydällensä. Ja mä menen sitten siihen kitaran ääreen ja otan sen kitaran käteen ja katon niitä akorditaulukkoja ja katon niitä laulun sanoja ja katon kirjaimia A-molli, E-molli, H7 ja sitten katon sitä akorditaulukkoa. Ja sitten jotakin mun päässä niinku loksahtaa. Mä tajun, että okei, että noi pallot tarkoittaa siis mun sormia. Ja tossa on biisi, Miksi viivyt sä poluil maailmaan. Siis oikein sellainen vanha gospel-biisi. Kyllä. Ja otan E-mollin siitä kitarasta ja sitten väännän A-mollin ja sitten H7. Sitten mä niinku hiffasin, että ai tälleenhän tää tapahtuu. Ja siitä se lähti. Ja niinku käsittämätön into valtas. Mistä iästä puhutaan? Mä olin siis 14 silloin. Just. Teini-iässä toisena. Kyllä. Teininä. Kyllä. Se oli käsittämätön. Mä soitin siis vähintään 3 tuntia päivässä. Kyllä. Ainakin mitä sä soitit? Oliko siis nimenomaan komppilappuja tai siis näitä... Akordeja, laulun sanoja, siis gospel-biisejä, missä oli laulun sanoja. Mä sain mun sedältä sitten vinot, pinot niitä ja olimme tietenkin lapsuudessa kuullut niitä biisejä ja sitten mä lauloin niitä mukana ja soitin. Ja sitten aika käänteen tekevä tilanne oli se, että olisinko mä ollut 15 tai 16. Mulla soi joku biisi, oli Mankka, tiedät muistat mikä on Mankka. Kyllä, hyvinkin. C-kasetilla kuuntelen musaa ja soittelen kitaraa. Yhtäkkiä mä niinku tajuan, että hei, siis tää biisi, mä osaan soittaa tämän biisin, mikä tästä tulee. Kyllä. Että mä löydän nämä soinnut. Kyllä. Ja siinä kliksahti taas niinku uusi sellainen. Kyllä. Että vitsihän mä voin etsiä siis niinku näitä sävellaajia näistä biiseistä. Ja sitten mä rupesin kuuntelemaan kaikenlaista musiikkia ja etsin ne soinnut. Ja sitten taas tuli se, että sit se meni 3-4 tuntia päivässä. Et en mä koulun jälkeen muuta tehnyt kuin soitin vaan kitaraa. Kyllä. Oliko sulla mitään varsinaista opettajaa? Ei. Et mä kuuntelin Gypsy Kingsia ja Runesback Trioa. Mä kuuntelin gospelia, mä kuuntelin Kaaleen lauluja, suomalaista iskelmää. Ja sitten mä muistan, että mä soitin Helsingin Saalemin seurakunnassa oli kristillinen musiikkikoulu. Ja mä soitin sinne ja sanoin, että hei täällä Mertsi, että mä haluaisin opiskella kitaran soittoa. Sitten sieltä opettaja sanoi, että joo, että meillä on tunti käydään teoriaa ja sitten puoli tuntia, 45 minuuttia on sitten soittamista. Joo. Ja se kuulosti mun korvaan tosi nurinkuriselta, että eihän se nyt silleen pitää, että se pitäisi olla toisinpäin. Soitetaan tuntia, sitten vähemmän aikaa sitä teoriaa. Ja se jäi siihen. Mä ajattelin, että en mä halua lähteä, mulla oli käsitys teoriasta joku ihan kauhea, että siinä pitää kynä kädessä vaan tehdä, että mä haluan soittaa. Ja se jäi sitten oikeasti siihen. Mutta sitten mulla oli romanikielen opettajana Walfrid Åkerlund, mieletön muusikko, joka on muuten tehnyt ton taulun. No. Niin hän sitten jostain kuuli, että mä osaan soittaa kitaraa ja hän sitten tuotti konsertteja. Mä olin 16-vuotias, kun mä sitten pääsin jo mukaan konsertteihin ja aloin saamaan rahaa siitä mun soittamisesta. Kyllä. Aika pian mä pääsin oikeasti sit soittaa. Ja mä sitten opin lukea komppilappuja, Valtsu opetti joitain juttuja, mutta sitten mä myös kotona vaan kattelin niitä pallukoita ja niitä nuotteja ja sitten mä rupesin hiffaamaan, että mitä noi tarkoittaa. Ja Kyllä. Silleen se oikeastaan lähti sitten se ammattilaisen uraa tietyllä tavalla. Kyllä. Oliko siinä, kun sä treenailit ja soitit paljon koulun jälkeen, mitä sanoit, niin oliko se nimenomaan siis semmoista ohjelmistokahlaamista, eli sä hamusit biisejä ja musiikkia ja niitä kävit läpi vai kävikö sä sitten jossain vaiheessa, alkoiko sulla kiinnostaa esimerkiksi just tekniset yksityiskohdat tai muuta, että niin muistatko yhtään, että miten ne tunnit meni? Niin, no kyllähän se oli semmoista fiilis, että joku kiva biisi, että mä haluan oppia tän, mä haluan löytää tähän ne soinnut. Ja sitten kun mä kuuntelin kitaristia tai laulajaa tai mä kuuntelin sitä jotain iskelmäbiisiä, että okei, kitaristi soittaa sen tolleen, okei, tommonen lopetus, tommonen intro. Mäpä rupean reenaamaan pelkästään näitä introja ja näitä lopetuksia. Sitten mulla on mahdollisimman paljon niitä takataskussa, kun mä oon jossain keikalla. Kyllä.
Ja tai sitten miten toi nyt soittikaan ton, miten mä otan ton tremolon. Ja mä niinku vaan pähkäilin. Se oliko muovoilla vähän se kitara mulle ja kaikki sen mä niinku kuuntelin ja mietin ja katoin omia sormiani ja käsiäni. Ja siihen aikaan ei ole mitään YouTube eikä mitään nauhoja, mistä kattoo. Et se oli ihan pelkästään korvan varassa. Kyllä. Sitten oli sellainen sukulaismies kuin Pertti Korp, mieletön kitaristi. Ja hän sitten kävi mun luona silloin tällöin, siis mun vanhempi ikäinen mies. Hän kävi meillä kylässä ja sitten hän välillä otti kitaran ja mä häneltä sain muun muassa kitarakotelon ja hän auttoi kun ensimmäistä mun kitaraa mentiin ostamaan. Niin hän sitten aina näytti jotain ja se oli niinku mieletöntä. Ja joo, niin just, että tolleenkin voi tehdä. Mutta tämmöisiä tilanteita ne oli vaan, niinku tavallaan se, kuinka mä sitä sitten opin. Eli itse oppineena ja sitten joskus kun näki jotakin kitaristia, niin siitä. Kyllä. Mulla on täällä yhtenä kysymyksenä on just tämä, että niin, oliko lähipiirissä taiteen ammattilaisia, mutta nythän sä oot jo luetellut muutamat ihmiset, jotka on vaikuttanut ihan selkeästi, mutta että, oliko sulla siis varsinaisia ammattilaisia tai tällä, että miten se näkyy tavallaan siis se musan tai kulttuurin vaikutus siinä lähipiirissä tai suvussa tai näin päin pois? No kyllä valtsu oli niinku ainut oikeastaan siinä varhaisessa vaiheessa. Sitten, olisiko mulla 16-17, sitten mä tutustuin Miritsaan, Lumperin Miritsaan, joka on mieletön viulisti, opiskelee tohtoriksi tällä hetkellä Sipiksellä. Se oli tietysti yksi linkki. Sitten mä soitin Horttokaalojen kanssa yhdessä konsertissa, se oli tietysti kans. Kyllä. Mutta ehkä se Miritsa ja valtsu niin ehkä oli sitten tälleen niin että ne oli ihan ammattilaisia. Kyllä. Tavallaan ammatillisia esikuvia tai jotain. Joo, kyllä. Kyllä. No, mulla on täällä yhtenä kysymyksessä just tämä, että miten ajauduit taiteen pariin, mutta että sä melkein varmaan vastasit, että niin, aika luontaisesti alkoi vaan kiinnostaa ja sitten aloit koluta kamaa, että niin, ei varmaan, tai tapahtuiko mitään sellaista ajatusta, että niin, nyt alan ammattilaiseksi vai että niin se vaan niin tavallaan oli kaiken tämän treenaamisen ja soittelun ja joo, kyllä se meni tolle ja sitten piirit alkoi niinku tietää kuulemaan, varsinkin gospel-piirit. Ja sitten mä huomasin ja löysin itseni niinku monenlaisten lauluryhmien vetäjänä tai jossain kuorossa niinku säestäjänä, laulajana. Et se laulaminen ja soittaminen on aina niinku kulkenut käsi kädessä. Ja mä kouluttaudun sitten ihan lähin peruskoulun jälkeen kauppikseen. Et se ei ollut mulla niinku, mä en koskaan ehkä ajatellut itsestäni, että musta tulisi niinku musiikin ammattilainen. Mä en nähnyt itseäni sellaisena, vaan mä oon autokauppiaan poika. Se bisneksen tekeminen ja se on niinku se. Ja siihen alalle mä kouluttaudunkin sit kauppiksessa. Mutta sitten mä lähdin kauppiksen jälkeen opiskelemaan teologiaa, että seurakuntatyö myös kiinnosti. No sitten taas, kun mä kävin sitä raamattukoulua, opiskelin teologiaa, niin siellä mä huomaankin, että mä oon lähestulkoon joka sunnuntai, joka keskiviikko soittamassa jossain bändissä gospelia. Kyllä. Ja se oli taas niinku uusi sellainen suuntaus. Ja sitten musta kuitenkin tuli sit kielen opettaja, romanikielen opettaja, mä olin siinä yli 5 vuotta. Ja sitten mä lähdin taas opiskelemaan. Mä olin vasta siis 30, olikohan mä 34 vai 35, kun mä menin Popiat-konservatorioon vasta. Ja sitten se vasta niinku alkoi niinku oikeasti konkretisoitua, että hei, tästä voisi niinku oikeasti saada ammatin. Tämä on niinku oikea työllistymisen kuvio tää. Kyllä. Niinku, että hei, tässä on siis niinku, on olemassa tutkinnot ja en mä oikein hiffannut niitä edes, että voi musiikissa tehdä tutkintoja. Kyllä. Ja niin mä sitten valmistuin Popiatsilta ja sain myös stipendin ja kyllä mä sen sanoin, että varmaan sen jälkeen mä oon sitten niinku kasvanut siihen, että no hei, mä oon, vaikka mä olin jo tehnyt sitä todella pitkään, mutta aina niinku oman työn ohella. Niin, kyllä. Mutta sitten siitä tuli silleen moniksi vuosiksi ihan niinku päätoimi. Kyllä. Muusikkoudesta, laulamisesta, soittamisesta. Kyllä. Tuo on mielenkiintoinen kuulla, että sinulla on tosi paljon eri koulutusta ja olet tehnyt monenlaista. Niin itse asiassa niin tuosta kauppiksesta on pakko kysyä, että niin, oletko kokenut nyt, jos tänä päivänä mietit asiaa, että niin, siitä on ollut konkreettista hyötyä musabisneksessä?
No joo, kyllä se mainonta ja markkinointi. Kyllä, ne on monesti ne akileen kantapäät monille. Joo. Kyllä. Ja se, että kuinka sä kohtaat niin kuin ihmiset, että monenlaisia ihmisiä saattaa tulla sun vastaan. Niin kuin. Kyllä. Että siinä on kyllä kaikesta on ollut hyötyä kaikkea. Kyllä, kyllä. Enpä tiedä varmaan yhtään tilannetta tästä kouluttautumisesta varsinaisesti johon haittaa, että kyllä se, yleensä kaikesta on jotain hyötyä. Se on ihan totta. Oikeastaan tästä päästään tuohon suverenisti sitten tuohon aiheeseen, että kun sulla on tosiaan kokemusta jo musabisneksestä paljonkin, niin miten sä koet työskentelyn taiteen parissa? Ihmiset on sanonut, että se on yksinäistä, sitten se on ultrasosiaalista, kaikkea sitä väliltä vaihtelee ja näin päin pois. Niin mikä sinun kokemus on tästä näin? No kyllä se on kaikkea että kyllä se on välillä sitä yksinäistä pohdintaa ja varsinkin jos biisejä tekee, niin pitää käydä pitkiä kävelylenkkejä tai istua sohvalle ja katsoa yhteen kohtaan tai soittaa minuutti 2 tai soittaa tunti 2. Kyllä. Ja olla silleen aistitavoimina, että saaks mä nyt uutisista sen tekstiaiheen tai tuleeko tosta linnunlaulusta joku fiilis johonkin melodiaan vai mitä. Mut kyllä se on teksti vai soinut edellä vai vaihteleeko? Se vaihtelee. Okay. Se vaihtelee. Et joskus tulee niinku teksti, mutta sitten joskus se sävel tulee niinku eka ja sit siitä lähtee se teksti. Kyllä. Mutta kyllähän se on sit sitä keikkapussissa istumista myös. Kyllä. Et 10-15 tyyppiä ollaan samassa bussissa, ollaan viikko Lapissa ja et kyllä se on kaikenlaista. Kyllä. Ollaan lentokoneissa ja linja-autoissa tai ollaan kahdestaan jonkun tyypin kanssa. Tämä on aikoina siis ajetaan 500 kilometriä. Kyllä tämä siis tietyn sukupolven muusikot erityisesti puhuu aina näistä Lapin rundeista. Ja just se, että kun nyt on sitä Merilapista kotoisin, niin sitä on hauskaa ajatella just se, että että täällä ihmiset puhuu helposti Etelä-Suomessa siis, että kun 60 kilometriä matkat, ei jaksa lähteä niin kauas. Sitten se on pohjoisessa saattaa olla tyyliin naapuri, että kyllä. Ei nyt ihan, mutta tällainen karrikoiden, että ne etäisyyskäsitykset on vähän erilaisia. Ja sitten kun sä oot siellä Lapin rundilla, niin se ei ole 60 kilometriä se ajomatka, että sä reippaasti enemmän. Mutta upeat on maisemat. Että kyllä siellä sitten saa aikaa kulumaan sillä, että kyllä Lapissa on taikka. Kyllä, ikkunasta näkyy muutakin kuin peltoa. Joo, todella. Mutta joo, siis että et voi sanoa suoraan, että se on nyt yksinäistä tai sitten ultrasosiaalista, että se on vähän niin kuin kaikkea tätä. Kyllä se on kaikkea sitä. Miten sä koet itse ihmisenä, että onko sä enemmän siis tämmöinen niin sosiaalinen vai sitten, että nautitko sä niistä yksinäisyyden hetkestä vai että onko se niin tilanteesta riippuen, että miten sä koet ne tilanteet? No kyllä se, mitä enempi ikää tulee, niin sitä enemmän tykkää siitä yksinäisyydestä. Kyllä. Ja sitten jos mulla on, nytkin viikonloppuna olin keikalla, niin kyllä mä tykkäsin sen maanantain sit olla aika lailla omissa oloissa. Kyllä. Sunnuntaina tulin sitten pois. Niin. Kyllä. Että tavallaan tämmöistä on tullut. Kyllä. Että mä tykkään olla ihmisten kanssa, mutta sitten mä tarviin vastapainoksi sen, että mä oon joko ihan yksin tai sitten ihan vaan omien lasten kanssa. Kyllä. Tai joidenkin ihan lähi-ihmisten kanssa. Et en jaksa sellaista enää, että jatkuvasti oltaisiin. Niin kuin jossain tekemisissä. Kyllä. Tämä on mielenkiintoinen asia siis sillä tavalla, että kun nyt näitä haastiksia on tehty jo useammat, niin ja sitä mitä juttelee kollegoiden kanssa tästä samasta aiheesta, tästä yksinäisyys, ultrasosiaalisuus, niin se, että käytännössä melkein voisi sanoa, että kaikilla on ollut just vähän tämä sama meininki, että pärjää niissä sosiaalisissa tilanteissa ja jotkut nauttii niistä enemmän, jotkut ehkä vähän vähemmän, mutta siis sillä lailla kuitenkin, että ihan ok. Mutta sitten vastapainona sitä yksinäisyyttä. Sitten mä mietin jossain vaiheessa, että mikähän se syy voisi olla tähän. Sitten mä mietin, että onko se sillä, että kun ajattelee vaikka omaa keikkareissua ja omaa soittotouhua, niin kyllähän ne monesti ne sitten, kun se on se sosiaalinen tilanne, ja sehän on kuitenkin tosi intensiivinen. No. Että jos otetaan huomioon se kaikki, että sä oot, kaikki mitä liittyy siihen keikkaan, että sä oot tosi tiivisti niiden järjestäjien tai sen talon kanssa tekemisissä. Se on tosi intensiivistä se suunnittelu, tekeminen. Vaikka se tulee luonnostaan, niin se on kuitenkin semmoista jatkuvaa prosessointia. Ja sitten keikan jälkeen esimerkiksi, jos olet sillä levymyyntitiskillä tai muuta, niin ne konserttivieraat niin tulee keskustelemaan. Ja jotkut haluaa nimmaria, jotkut haluaa selfieä ja sitten jotkut
haluaa vain jutella ja näin päin pois. Ja sä oot niin koko ajan semmoisessa tosi intensiivisessä tilanteessa, että onko se sitten se syy, että sitten kun kävelet sieltä takaovesta ulos, niin on sellainen ja näin päin pois. Ja siis, että kerralla tavallaan imastaa se sosiaalinen tarve niin pois. Että susta halutaan niin kuin koko aika jotain. Niin, kyllä. Ja sä annat jotakin itsestäsi koko aika. Se on kuluttavaa. Kyllä. Sä annat koko aika. Kyllä. Sitten en tiedä, ootko sä törmännyt tämmöisiin mä kutsun niitä paikallinen Paavo ja paikallinen Pirkko. Eli ne on ne henkilöt, jotka sit ottaa sut vastaan siellä keikkapaikalla. Ja ne on hirveän tohkeissa. Ne on tosi hellyttäviä. Kyllä. Ne on tosi kivoja. Ne sanoo, siis mä oon laittanut sun proteiinipatukat nyt just tohon. Kyllä. Tossa on hei noi teidän pyyhkeet. Kyllä. Tuolla on sitten se. Tosta mennään tonne saliin. Se on niin kuin hellyttävää, mutta se on myös todella raskasta. Koska ne on joka paikassa on tää Pirkko sekä Paavo. Kyllä. Joskus ne on todella energisiä, todella kuluttavia. Että ne vie niinku sulta jo melkein, että sulla ei enää ole hirveästi, kun sä menet sinne lavalle. Tavallaan, että he ovat kohteliaita ja ystävällisiä, mutta tavallaan tosi intensiivisellä tavalla. Joo. Että sitten siinä on tavallaan vähän häkeltynytkin siinä tilanteessa. On. Kyllä. Ja sitten tulee se fiilis, että jos mä oon väsynyt tai mä voin huonosti, se loukkaantuu tämä ihminen. Niin, että hänet on niinku pakko ottaa vastaan. Häneltä on pakko ottaa se juttu vastaan. Mulla itse, mä yksi kerta tästä sanoinkin jo, että mulle itselle ehkä niin hankalin hetki, sillä just verrannollinen tähän näin, niin on ehkä se, että konsertin jälkeen edustamisillallinen. Tyyliin se, että jos pitää olla sillä, että sulla on esimerkiksi, tätä ei tapahdu Suomessa, koska Suomessahan yleensä niin mennään sitten kotia tai sitten hotelliin. Suomessa periharvoin, joskus on, mutta periharvoin. Mutta esimerkiksi ulkomailla Saksassa se on hyvin yleinen tapa, että siis, että kun olet soittanut, niin sitten niin promoottorit ja järjestäjät niin vie sut syömään ja näin. Ja ne on kohteliaita ja se on siis tavallaan se on tosi kohtelias ja hieno konsepti. Mutta sitten jos sulla on esimerkiksi useampi keikka takana ja sä väsyt kuitenkin koko ajan enemmän, niin se voi olla sillä lailla raskasta. Ja sinä ei halua missään nimessä olla epäystävällinen kohtelijalle ihmiselle, mutta sitten tavallaan siinä joutuu vähän kasaamaan itseään. Että miten mä olen jotenkin sosiaalinen, koska mä en itse luonteeltani ole hirveän sosiaalinen lähtökohtaisesti. Ja aina kun tulee seuraavana päivänä taas uudet ihmiset ja näin päin pois, niin se on sillä, että on vähän raskaampaa, mutta että kyllä niistä aina selviää. Niin, mutta en ehkä itse lähtisi tohon. En kyllä kovin helposti. Toki jos et ole päivällä syönyt päivällistä ja totta kai se on, joo, kyllä se. Ja sitten kun siinä on just se, että mä ymmärrän sun pointin kyllä, mutta siis tavallaan, että siinä hetkellä niin punnitte niin monia eri asioita, että just se, että jos mä en tee sitä, niin miten ne loukkaantuu. Näin, ja sitten jos ne on varannut kaikki ravintolat ja muut kaikki on valmiina ja näin, niin se on siis just sillä, että mutta joo, siis kyllähän muusikkona sä joudut kaikenlaisiin oloihin ja kaikenlaiseen kohteluun myös tottumaan. Se on tietyllä tavalla osa sitä ammattitaitoa myös. Tarkoitatko siis sitä, että osaa käsitellä niitä tilanteita? Osaa käsitellä tilanteita, osaa käsitellä backstageja, jos niitä on tai jos niitä ei ole. Niin, kyllä. Että ei voi vetää herneitä nenään, että hei, täällä ei ole nyt sitä mun... Siis täällä ei ole Hartwallin jaffaa, mä en mene tuonne lavalle. Niin, kyllä. Ei se mene sillä lailla. Ei vaan toimi. Joo. No nyt me puhutaan jo näistä keikka-asioista ihan suvereenisti, mutta mä kysyn, että onko sulla mitään tämmöisiä, kaikilta mä kysyn ikimuistoisia kokemuksia. Jos pystyisit sanomaan jonkun hyvää ja jonkun niin epämiellyttävämmän ja näin, että jotenkin kokemuksia tuleeko mieleen uran varrelta? No kyllä varmaan mahtavin kokemus oli esiintyä silloin, kun Suomi täytti 100 vuotta Kansalaistorilla. Se oli ehkä isoimpia, missä mä oon ikinä ollut. Ja sitten kyllä tulee niinku vastapaineeksi jotenkin semmoinen, että me ollaan jossain leikkipuistossa. Että tavallaan se, ja kaikki siltä väliltä. Mutta tässä niinku, että kyllähän jokainen kohtaaminen on tärkeä. Et isoissa festareilla, konserttilavoilla, niin sä et ehkä näe yleisöä niin paljon. Mutta sitten pienemmissä intiimeimmissä paikoissa, niin sitten sä niinku näet oikeasti joskus ne kyyneleet. Ja kyllä, syntyy paremmin se kontakti ehkä. Ilon taikka surun kyyneleet, niin se myös sitten sieppaa. Mä huomaan laulajana varsinkin, että jos mä näen, että joku herkistyy mun laulusta, niin
mä meinaan itsekin niin kuin lähteä mukaan siihen. Kyllä. Että sitten täytyy niin kuin kasata itsensä siinä välisoitoaikana, ettei niin kuin Kyllä. liikaa lähde siihen mukaan. Mutta kyllä se keikkailu on niin kuin Suomessa, Ruotsissa, Amerikassakin on tehnyt keikkoja, niin kyllähän se on parasta niin kuin aikaa ihmisen elämässä. Ja se tietysti se antaa vähän sellaisen valheellisenkin kuvan, koska suahan kohdellaan kuin kuningasta siellä keikalla. Sulla on kaikki valmiina ja sut on huomioitu jo etukäteen. Kyllä. Ja sulle joka ilta taputetaan ja maksetaan palkkaa. Kyllä. Et on se kyllä. Mutta mulle ei ehkä tuu, kun ne on kaikki niin kivoja. Niissä on kaikissa ne omat juttunsa. Mutta kyllä varmaan niinku semmoiset ihan pienet. Samulin kanssa ollaan siis pienin keikka, mitä mä oon Samulin kanssa tehnyt. Niin Eli Samuli ja Edelmanin kanssa, joo. Kyllä. 3-4 tyyppiä yksityistilaisuus ja meillä on oma äänimies siinä. Niin se on aika sillä tavalla. Kertoo siitä tilaajasta, mitä se haluaa ja silloin vara siihen ja sitten se antaa myös meille sellaisen jotenkin ekstra niin kuin arvokkaan, ehkä myös pienet paineet, että no hei, meidät on kutsuttu tänne Vanajan linnaan näitä 3 ihmistä varten. Kyllä. Niin se on kyllä. Kyllä siinä on tietysti oma fiiliksensä semmoisessakin. Kyllä. Toi on tämmöisiä ikimuistoisia kokemuksia näistä, että niin, se on hauska, mitä kaikkia voi jäädä mieleen. Että mulla esimerkiksi, niin, mä muistan niin yksi tämmöinen, mikä on jäänyt jostain sitä tosi hyvin mieleen. Me oltiin menossa Raumalle soittaa yhdelle jazzfestivaaleille. Tultiin Oulusta. Niin, me oltiin ajettu koko pitkä päivä. Ja sitten niin, se, mitä siellä odotti, niin siellä oli hyvä takahuone, jossa oli katettu tosi hyvä lämmin ruoka. Ja mulla jäi mieleen se. Ja se, että se osui niin täydelliseen hetkeen. Ja no, soundcheckit, keikka meni tosi hyvin ja jengi dikkasi. Siis koko konsepti toimi. Mutta siis tavallaan se iloinen riemun tunne siitä, että me otetaan vastaan sillä tavalla, että niin me päästään sinne ja ensimmäiseksi, että haluatteko syödä, mulla on laitettu tällä. Niin se jäi tosi hyvin. Ja sitten siitä on jäänyt myös itselle semmoinen ajatus, että jos mä oon konserttia järjestämässä tai tuottamassa muille, niin miettii ensimmäisenä tällaisia asioita. Että niin varsinkin jos ihminen matkustaa sitä varten, että se tulee tänne soittamaan. Niin se, tai esiintymään, niin se, että niin miten mä voin tehdä hänelle mahdollisimman miellyttävän olon siitä, että niin hän saa revittyä itsestään myös parhaan suorituksen sinne keikalle. Mutta että niin, se on mielenkiintoinen siis, että niin, tämä nyt on vain yksi monesta, jokaisella meillä näitä kokemuksia on erilaisia, että siis vaan, että miten tavallaan tietyt asiat jää sitten mieleen syystä tai toisesta. No tää on itse asiassa, mulla on täällä yksi kysymys, mikä on aika kliseinen, mutta mä kysyn sen kuitenkin, että niin, onko sulla semmoisia asioita, mitä sä nyt tällä kokemuksella että tekisit toisin historiassasi? Että niin, reenaustapoja tai jotain, tai oliko joku päätös, mikä oli sellainen, että niin olisi pitänyt ehkä lähteä tuohon tai muuta, niin onko tullut mitään sellaisia? Tämä on lähinnä suunnattu siihen, että niin kun näitä kuuntelee tulevat muusikot ja näin päin pois, ja sitten, että niin onko sillä jotain sellaista, mitä voi jättää? No kyllä mä ehkä varsinkin tämän opiskeluajan, meillä niin kuin kävi myös semmoinen tilanne suoralähetyksen aikaa just silloin, kun mä pääsin konservatorioon opiskelemaan, että meillä alkoi nämä Kari Tapion muistokonserttikiertueet Suomessa sekä Ruotsissa. Oliko aika paljon keikkoja? No me oltiin yli 100 keikassa mukana. Se on paljon. Niitä oli. Se on todella paljon. Oli aika railakkaasti. Et jotenkin jos sen olisi voinut, niin kuin, jos se olisi ollut mahdollista, niin siirtää toiseen kohtaan. Toki se oli mulle niin kuin laulajana ja soittajana mieletön mahdollisuus totta myös, että mä niin kuin saatan perjantai-aamupäivänä opiskella jotakin konservatoriolla ja mä lähden sitten perjantai-iltana Kuopioon, jossa mä saan laittaa heti käytäntöön sen, mitä mä oon aamupäivällä oppinut. Kyllä. Et se oli kyllä niin kuin käsittämätön juttu. Mutta kyllä mä olisin siihen opiskelulle halunnut antaa niin kuin enempi aikaa. Mä olisin saanut enempi siitä irti, koska siellä mä olisin saanut enempi niin kuin työkaluja. Oliko sulla siis se tilanne, siis se, että se tavallaan ne keikat nimenomaan, että ne söi sitten sitä niin mahdollisuutta tehdä töitä, että sä kuitenkin opiskelit samaan aikaan, mutta tavallaan että se panostus oli sitten pienempi just sen takia. Niin just aivan. Kyllä.
aikoinaan, en tiedä onko vieläkin, mutta aikoinaan esimerkiksi oli kai näillä insinööriopiskelijoilla kai sellainen ongelma, että niin moni ei valmistunut, että ne veettiin saman tien siis niin töihin, kun ne alkoi vähänkään osaamaan. Sitten mullakin itse asiassa tulee se mieleen sen takia, kun yksi lapsuuden ystäväni isoveli esimerkiksi, niin se repastiin suoraan yliopiston penkiltä sitten niin töihin ja se jäi sille tielleen. Toisaalta hän on ilmeisesti ihan hyvin menestynyt omaa firmaa ja näin päin pois, mutta että muistan hän joskus puhui siitä, että olisi ollut kiva valmistua kuitenkin. Mutta toisaalta yrittäjänä niin sillä nyt ei hirveästi väliä. Muuten, kun sulla on näitä soittimia täällä useampiakin, niin tuli mieleen, että niin mikä sun pääsoitin on tai mitä soittimia sä käytät? Onko se nailonkielinen kitara vai? Se on nailonkielinen kitara, kyllä. Passoakin pystyy jonkun verran soittaa ja sitten makkaferria. Kyllä. Et riippuu sitten biiseistä, jotkut biisit niin kuin maistuu paremmin makkaferrille. Vaihdatko sä keikalla soitinta? Joo, kyllä. Mulla on 2-3 soitinta sitten aina keikalla. Joo. Tuosta työnkuvasta sitten, niin miten sä kuvailisit sun työtä? Mikä on sinun työnkuvasi? Mitä se pitää sisällään? Yleensä taiteilijat, muusikot aina, niin se on se keikat, se on ihan selvä. Mutta nyt jos nimenomaan ei puhuta niistä, vaan puhutaan kaikesta muusta, mikä tavallaan sillä ei näy yleisölle, niin mitä se sulla tarkoittaa? No se on vähän sellainen, että jos mä suoralähetyksen kanssa lähden keikalle, niin siinä meitä on onneksi niin kuin iso joukko ja me ollaan vuosia tehty, että ne tietynlaiset vastuualueet on niin kuin hioutunut ja mä olen saanut sitä omaa kakkuani niin kuin antaa muille, mutta kyllä se niin kuin jossain vaiheessa oli tämmöinen hirveän tuotannollinen kakku mulla, että mä juttelin kaikkien yhteistyökumppaneiden kanssa, järkkäsin ne keikat ja kävin tavallaan sen ohjelman sisällön läpi ja niin kuin tilaajan kanssa tai sitten ohjasin sitä keskustelua bändin keskellä, että miten me niin kuin tehdään tää. Sitten kun mä opetan musiikkileirillä aika paljon, niin sitten mä menen sinne niin kuin, aivan kuin kapellimestarina sinne, vien biisit ja laitan sen bändin soittaa ja laulaa. No sitten taas kun on omat soolokeikat, niin aika lailla samahan se on siinäkin, että mun pitää miettiä missä mä soitan, mikä on se tilaus ja minkälaiset biisit siihen sopii. Ja sitten reenauttaa bändiä. Nyt ensi kuussa on yksi keikka, jossa mä oon aivan kuin kapellimestari, siinä muitakin laulajia mukana. Niin mä mietin ne biisit, mikä sopii siihen, eläkeläisjuhlat, mitkä sopii siihen. Ja et se on tämmöinen niin kuin aika monipuolinen, että se ei ole pelkästään sitä soittamista laulamista, vaan siinä on aina tämä tuotannollinen. Miten paljon käytät aikaa tietokoneen kanssa? No kyllä mä tykkään kirjoittaa sen niin kuin perusidean tietokoneelle. Ihan jo, että se jää muistiin. Kyllä. Ja sitten ne biisit tykkään kirjoittaa siihen, mutta aika paljonhan se on puhelimessa olemista lopuksi. Ja WhatsAppissa säädetään ne reenirajat ja näin poispäin. Kyllä. Et aika vähän oikeasti sen tietokoneen kanssa kyllä. Okay. Et enempi se on puhelimen kammessa olemassa. Mä voisin ehkä sanoa tähän, että niin olet tavallaan aika onnekas myös, että niin ei tarvitse käyttää sitä tietokonetta niin paljon. Että niin, kyllä mä siis voisin ajatella, että se just se, että niin soittaja tekee sitä niin perusduunia ja fuljaa musiikin kanssa, niin ei se aina sitä tietokonetta tarvitse. Koska mä kysyn tästä jo pelkästään sen takia, koska siis nykyään siis tuntuu, että suurin osa muusikoista on 70% tietokoneen kanssa ja 30% sitten sen musan kanssa. Niin. Mutta että niin, totta kai siis sittenhän voi myös vaikuttaa siihen jollakin tasolla, että mihin suuntaan ne työtuntinsa ja näin päin pois. Mutta että niin. No mä en ole opetellut esimerkiksi näiden äänityslaitteiden käyttöä ollenkaan. Mulla on suoriksessa aika monta tyyppiä, jotka hallitsee ne kaiken. Mä aina soitan sitten, että mä tuun sun luokse nyt soittaa tai laulamaan. Ja kyllä. Mä oon ulkoistanut sen asian. Koska se on myös oma, niin kuin, sehän on oma paketti, että sä ostat ne ohjelmat ja todellakin. Vaikka mulla on kaikki, mulla on äänikortit ja mikit ja kyllä. tämmöiset, mutta mä en ole niitä ihan periaatteesta. Mä ajattelen, että mä menen sitten tälleen. Säästän itseäni. Just niin, sä säästät itseäsi ja aikaa ja vaivaa siitä. Että niin kyllä, jos se on mahdollista, niin toi on oikein hyvä. Joo. Kyllä. Miten muuten
mitkä sun mielestä on semmoisia haasteita alalle tultaessa tai siellä oltaessa? Mitkä sä koet, että ne on? No varmaan on se, että kun vaikka konservatoriossa sustahan opetetaan sellainen tietynlainen yleismuusikko, että sulle annetaan niin kuin todella paljon työkaluja. Ja jos ei sulle ole selvää se, jos mä olisin ollut niin kuin vaikka 20 siellä konservatoriossa, hyvä, että mä olin 36, niin aika paljon selvää oli jo se, mitä mä niin kuin teen ja mikä se mun tyylisuunta on. Niin mä tietysti sitten alistin ne työkalut siihen, että tavallaan se musiikkikoulutus tänä päivänä, se antaa sulle niin paljon välineitä, että jos sulle ei ole selvää se suunta, niin voi olla, että sä etsit tosi pitkään sitä suuntaa. Ja sitten se tavallaan sä voit vuosia tehdä juttua, mikä ei ole sun sydämen juttu. Että sit tulee semmoinen, että no mä teen tätä vaan työkseni. Että sun sielu ei ole siinä oikein mukana. Ja sitten väkisinkin muusikkona se alkaa tulemaan niin kuin läpi, se paistaa läpi siinä sun tekemisessä sitten. Kyllä. Että ja kyllähän tietenkin me ollaan aika pieni maa loppujen lopuksi. Todellakin. Markkinat on aika pienet. Ja varmasti niin kuin taidemusiikin tai kulttuurimusiikin arvostus on aika kapeata. Että tavallaan se mainstreami versus sitten se toinen striimi, niin niiden ero on aika iso. Että jotenkin toivoisin, että se tilanne niin kuin muuttuisi. Millä tavalla tämä on hyvä aihe, siis se, että miten sä koet sen, että tavallaan se arvostus on niin eri näitä lajeja kohtaan eriarvoista? No, jos me laitetaan radio päälle, kuunnellaan sieltä 3 ja 4 eli radiokanavaa, jotka niin kuin soi kaikista eniten. Niin ja sitten säkin niin kuin juuri musiikin tekijänä, me lähdetään sitten niin kuin sitä meidän musaa niin kuin miettimään ja niitä tekstejä ja melodioita. Eihän ne istu ollenkaan sen mainstreamin kanssa. Ei, se on ihan totta. Ja sitten se tekstimaailma mainstreamissa, niin se on aika lailla tietynlaista. Et se on aika kapeeta. Ja sitten kun sä biisin tekijänä niin kun haluaisit saada ne sun biisit radiosoittoon, koska se on se tietynlainen kaista, joka sua elättää muusikkona, Kyllä. niin kyllä se on todella vaikeeta päästä niin kuin siihen. Ja sitten tavallaan se, mikä valta tällä radiosoitolla on, tässä kapitalistisessa maassa, niin on se niin kuin aika nurinkurista. Että tavallaan radioasemat ja nämä, niin kuin, ne tekee susta tähden, tai ne sitten voi niin kuin laittaa sut ihan täysin syrjään. Että se niin kuin määrittelee tavallaan sen sun arvon. Tähän voi rinnastaa myös televisio. Joo, oikeastaan kaikki niin kuin tämä media, Kyllä. missä musiikkia voidaan niin kuin käyttää ja missä se saatetaan kuuluville. Siis itse asiassa aikaisemmin ei ole vielä tullut puheeksikaan tämä, että niin jos ajatellaan vaikka radiokanavia tästä niin vuosikymmenen takaa, että miten on kehittynyt, niin esimerkiksi just kun mainitsit kasetin ja ripavankan, niin se, että kun mä oon esimerkiksi viettänyt lapsuuteni radion ääressä ja Fajan ja äitini levykokoelmien luona ja näin päin pois, niin se oli siis esimerkiksi, kyllä mä koen nykyään, että se oli tavallaan tietyllä hetkellä oli myös tietynlaista radion kulta-aikaa, koska siis sä tuli hyvin erilaisia ohjelmia. Hyvin erilaisia musatyylejä pystyt kuulemaan. Oli siis ihan tosi trad-klasarista kokeelliseen jatsiin. Sitten oli populaarimusiikin eri muodot, kansanmusiikin muotoja. Kaiken näköistä löytyi. Sitten niihin löytyi kunnon juontajat, jotka kertoi niitä historioita ja tarinoita niistä biiseistä, puhui muusikoista tai niistä ihmisistä niiden asioiden takana. Nosti ehkä joskus jonkun tietyn kulttuurin esiin sieltä tai taiteessuuntauksen. Niin asiaohjelma plus niin toi musiikin soitto ja niitä yhdisteltiin. Ja ihan valtava oppi tuli. Ja siis muistan edelleen tosi paljon tiettyjä detaileja ja
uutisia, mitä kuuli radiosta ja sitten niin, minkälaisia ohjelmia siellä oli. Yksi semmoinen, mikä mulle jäi tosi lähtemättömästi mieleen, oli muun muassa Stevie Ray Vaughanin kuolema, jonka mä kuulin radiosta. Okay. Ja mä en tahtonut uskoa sitä silloin, kun mä olin ihan 10-vuotias, kun mä silloin olin. Niin tavallaan kun tuli ilmoitus, että helikopteri on lentänyt vuoreen, niin että mä olin vaan sellainen, että no se on varmaan joku toinen Stevie Ray Vaughan. Ja sitten sitä ajattelin keskustelemaan, että mä olin sellainen, että ei se voi olla se mun esikuva. Sitten vaan se iski lopulta, että niin se kyllä vaan valitettavasti nyt on. Ja mutta joo, toi nyt oli vain yksi taas vahva muisto siitä, mutta just nämä vapaavyöhykkeet, sitten nämä, mä kuuntelin Metalliliittoakin ja mitä kaikkea näitä ohjelmia oli siis paljon. Niin nyt radio, niin kuin sanoit, missä ollaan tällä hetkellä. On se aika suppea se materiaali, mitä sieltä tulee. Ja sitten, mä käytän Ylen radiopodcast-palveluja paljon, kuuntelen asiaohjelmia päivittäin sieltä, mutta että niin se musaosasto on Ylellä mennyt sellaiseksi, että en mä hirveästi enää kuuntele. Vähän, mutta että niin, saa nähdä mihin mennään. Niin. Että jos tämä koko ajan menee kapeammaksi ja kapeammaksi, niin se myös helposti tarkoittaa sitä, että sitten tämä kenttä polarisoituu. Että sitten on nämä eri musan tekijät, sitten on populaarimusan tekijät. Niin. Ja sitten ne on omissa lokeroissaan ja keksivät omat keinonsa, tai siis oikeastaan tämä muu porukka joutuu keksiä omat keinot selvitä. Kyllä, kyllä. Että sitten se ollaan helposti siinä tilanteessa. Tässäkin asiassa polarisoidutaan. Mutta joo, nyt lähdettiin vähän polveilemaan tuosta haasteasioista ja muuta, mutta oliko sulla siihen vielä jotain, tuleeko jotain muuta mieleen, että niin mitä haasteita tämä ala tarjoaa? No sitten tietysti tämmöinen tietynlainen näkökulmahan on, että ihan mikä tahansa musiikkityyli, jos olet niinku suvereeni siinä, jos olet niinku todella virtuoosi siinä, mitä sä teet, niin kyllä se vaan lyö itsensä läpi. Et se on tietynlainen toinen tie myös, mitä kohti sä voit niinku lähteä kulkemaan. Että otat sitten minkä tahansa, vaikka heavy musiikin tai sen klassisen musiikin ja reenaat itsesi niinku ihan virtuosiksi. Kyllä. Niin kyllä se vaan niinku väkisinkin lyö läpi itsensä. Lukematon määrä työtunteja. Se on se 3000 kertaa vähintään. Kyllä. Kyllä. Sitten päästään näihin oikein kliseisimpiin aiheisiin, että politiikka ja taide, miten sä koet, miten ne kuuluu yhteen? Ne kuuluu tosi paljon yhteen. Mun mielestä taiteella voidaan kertoa paljon siitä politiikasta, missä me eletään ja mitä tehdään Suomen maassa. Tai ihan missä tahansa maailmassa. Kyllä. Et jotenkin taide on semmoinen, silloin kun meillä loppuu niin kuin sanat jollain tasolla, niin silloin ehkä taide on se, joka niin kuin antaa enemmän meille. Me voidaan kokea enempi taiteen avulla kuin pelkästään niin kuin ylhäältä päin puhumalla. Kyllä, kyllä. Mä oon paljon miettinyt elämässäni just tätä, että niin, jos ajatellaan semmoisia historiaan jääneitä taiteilijoita tai kirjailijoita tai kulttuurivaikuttajia, mikä nyt on hyvä yleistermi, niin, että niin tosi moni on käynyt läpi jonkinlaisen tragedian. Olisi sitten valtiollinen tragedia, henkilökohtainen tragedia tai mitä. Sitten mä jossain vaiheessa rupesin miettimään, että onko tässä mun touhussa mitään järkeä, koska että, no, mullakin on kyllä ihan ikäviä kokemuksia suht paljon elämässäni, mutta siis se, että onko ne olleet tarpeeksi riittäviä, että tulee uskottavaa taidetta ulos. Ja sitten miettinyt just sitä, että just tämä kun sanoit, että kun sanat loppuu tavallaan, niin sitten tavallaan, että kun sä elät jonkun vaikean ajan läpi tai jonkun vahvan kokemuksen läpi, niin sitten tavallaan se erityisesti herää henkiin se taide. Tämä on vaan tämmöinen filosofinen kysymys, ei mulla ole tähän oikeaa tai väärää vastausta. Mä kyllä allekirjoitan ton. Mä sanon näin, tai mä kuvailen sitä tietyllä tavalla mistä sä puhut, niin mä kuvailen niin kuin silleen, että meillä on kaikilla sielussa haavoja. Ja kun me tehdään taidetta, nyt mulla tulee aivastus. Ei mitään haittaa. Niin, meillä on sielussa haavoja. Ja kun me
tehdään sitä taidetta, jos me pystytään siihen taiteeseen niin kuin vuodattaa sitä meidän sisintä, niitä haavoja, niin mä takaan ja alleviivaan, että yleisössä on se mikä taiteen muoto tahansa, joka kohtaa sitä sun taidetta. Niin siellä löytyy ihmisiä, kello on samanlaisia haavoja kuin sulla. Ja siinä tulee se samaistumisen kokemus. Siinä tulee se tämän ihmisen taide. On se musiikki, kuvataide, ihan mikä tahansa taiteen muoto. Se puhuu mulle. Se koskettaa mua. Et ehkä meidän taiteilijoiden niin kun, yksi tehtävä on nimenomaan olla sellainen väline siihen, että ihmiset voi kokea samanlaisia haavoja, mitä me niin kun vuodatetaan sen meidän taiteen kautta. Kyllä. Ollaanko me laastareita vai ollaanko me avoimia haavoja? Myötäeläjiä. Niin. Mikä se sitten on? Vai kaikkea sitä? Niin. Varmaan riippuu keltä kysyy. Niin. Totta kai. Mutta joo, toi on siis sinänsä mielenkiintoinen ilmiö, koska siis jos ajatellaan just, jos nyt käytetään vaikka rumaa termiä, että tusinapoppi ja tällä, että niin kuinka paljon meillä on tekstejä jostain, nyt pitää vähän varoja sanoja, että mitä mä sanon, että just semmoinen teinirakkaussuhde, josta sitten sen ikäiset myös laulavat. Ja siinä tavallaan he kokevat sen tietenkin hyvin vahvasti ja se on autenttinen tavallaan se tunne, mutta että onko se sitten semmoinen niin tarpeeksi vahva koko porukalle, esimerkiksi niin kaikille ikäryhmille ja näin päin pois. Ja näin, että sitä on siis, mä en oikein osaa nyt sanoa mitä mä tarkoitan, mutta sitten tavallaan että semmoista niin tietyn tapaista perustekstiä meillä on tosi paljon. Ja just se, että miten sä saat sitten niin sinne sen tietyn syvyyden ja sitten sen tietyn taustan sinne, niin se ei olekaan sitten ihan tosta noin vaan. Ja vaatii ehkä niitä kokemuksia, vaatii taitavaa lyriikan kirjoitustaitoa ja näin päin pois tietenkin, mutta että niin, mikä sillä sitten on se, että miksi ne tietyt sieltä nousuvat sitten, ja ne jäävät nimenomaan aikaa, että ne ei ole sillä, että ne on 3 vuotta ja sitten ne unohdetaan, vaan ne jää aikaan. Joo. Mistä nämä evergreenit syntyy? Miksi ne syntyy ja mikä on se? Niin. Ja nykyään kun tarjonta on niin järjetön määrä, niin nyt se siis tuntuu jo melkein ajatuskin mahdottomalta, että tässä ajassa joku jäisi aikaan. No sitä 200 vuoden päästähän se tiedetään, mutta me ei olla sitten katsomassa sitä. Niin mietitään vaikka Kääriäisen biisiä. Niin mikä siinä, mitä siinä tapahtui sen biisissä? Mä oon analysoinut sitä biisiä, mä en ymmärrä, että mikä siinä on muuta kuin se semmoinen rytmikkyys. Että ei se teksti kolaha muuhun millään tavalla, ei se melodia, se rytmi. Ja että mä huomaan, että kun se tulee missä tahansa laitteessa, mä käännän toisen puolen tai painan toisen radion tai Spotifysta heti seuraava. Mutta silti se löi itsensä läpi tietyllä tavalla. Se oli varmaan aika kokonaisvaltainen ilmiö tietyllä tavalla, joka osui sitten oikeaan hetkeen. Että se on ainoa selitys, mikä mä nyt yhtäkkiä keksisin siihen. Että niin. Koska, niin. En mä osaa ei löydy muuta selitystä. Niin, en mä oikein yhtäkkiä osaa sanoa siitä sen kummempaa, mutta että just se, että näitä ilmiöitähän nykyään, niitähän myös haetaan nykyään itse asiassa enemmän vielä, että haetaan nimenomaan semmoisia kokonaisvaltaisia ilmiöitä, että kyllähän sekin on vähän niin kuin. Mutta olisi kiva joskus tehdä semmoinen testi, otetaan tietty määrä radiokanavia ja yleensä tätä mediatyyppiä, mediamassaa ja sanotaan, että hei, teillä on tehtävä, tehkääs tuosta Mertsi Lindgrenistä nyt niin kuin tulevan vuoden kaikista kovin tähti. Miten se toimisi niin kuin käytännössä? Tarkoitatko sä, että mitä alettaisiin tekemään ja sitten, että. Eikö niille annettaisiin tehtäväksi, että teillä on, käyttäkää mediaa, tehkää kaikkeen, että tuosta tyypistä tulee. Kyllä. Vuoden 2024 tähti. Kyllä. Sillä on tossa biisi, Suomi Info-niminen biisi, se laulaa sen biisin. Kyllä. Siitä pitää tulla radiohitti, se pitää olla kaikissa televisio-ohjelmissa, kaikissa festareissa. Et se pitää olla vuoden 2024 niin kuin ilmiö. Kyllä. Kyllä mä siis jaksan uskoa siihen, että jos niin tarpeeksi järeä koneisto siihen tulisi, niin kyllä se saataisiin väännettyä. Kyllä mä jaksan uskoa siihen, niin että näin on. Mutta siis
No tässä nyt tulee niin väkisin mieleen, että okei, mikä tämä on tämä meidän tämän ajan taide- ja musabisnes, tai yleensäkin taidebisnes? Kuka sitä hallitsee? Millä se arvioidaan? Missä se taide menee? Tehdäänkö se koneistolla pelkästään markkinavoimilla vai onko siinä se kosketuspinta, että hei, tämä on mahtava biisi ja tämä koskettaa? Kyllähän tästä on aika paljon ollut puhetta myös, että meillä on tietyt levyyhtiöt, muutama iso, jotka sanelee käytännössä sekä radioiden että digitaalisten striimauspalveluiden soitot. Ja en nyt sano sen kummemmin sen ihmeempään, mutta voisi sanoa, että kaikki se, että mitä tapahtuu soittolistalla, mitä tulee sieltä radiosta ja näin päin pois, niin kyllä ne vahvasti siihen viittaa. Ja sitten jos mennään vaikka Emma-gaalaankin ja katsotaan, että mitä siellä on, minkä levyyhtiön alla ovat ne voittajat, niin kyllä se aika yksipuolista on. Yeah. Mutta että mä oon ollut aina sellainen vastarannan kiiski, että aivan sama, mä teen kuitenkin omaa juttua. Niin. Ja sitten kyllä mä jaksan myös uskoa siihen, että jos tekee pieteetillä töitä ja näin päin pois, niin kyllä ne kuulijat tulee, kyllä ne löytyy. Tai siis, että ihmiset löytävät sinut, jos jaksaa tehdä töitä vaan eteenpäin. Tietenkin se, että sulla on iso koneisto olla, se helpottaa sitä. Se on ihan sanomattakin selvää. Mutta Niin, mutta tässä herää väkisin myös sit se kysymys, että me ollaan suomalaisia, me ollaan opittu siihen, että me tehdään kovasti töitä. Niin se vaan sit se jossain kohtaa me saadaan se leipä siitä työstä. Me menestytään. Että tavallaan missä se tulee tavallaan se työn lihas versus se taiteen vetovoimaisuus. Missä menee se rajapinta? Et onko sitä olemassa? Kuuluuko ne toinen toisiinsa? Et onko se niin sanotusti työllä lihasvoimalla tehtävissä tämä breikkaaminen siinä sun omassa taiteen alassasi? Sillä suomalaisella sisulla, kun me se tehdään se breikkaus? Vai sillä taiteen laadulla? Vai onko näissä edes eroa? Onko se yksi sama asia? Niin, se riippuu taas, että miten sen ajattelee. Mä itse ajattelen, että niissä on paljon myös samaa, koska kyllä niissä on myös sitten se, että jos sulla on hirveän vahva motivaatio ja usko siihen, että sulla on joku asia, minkä sä teet ja se on se sinun juttusi. Ja se antaa sulle motivaatiota puskea eteenpäin sitten ihan välillä järjettömästikin. Ja sitten tullaan taas siihen, että kuka sitten on sanomaan sitä, että onko se laadukasta tai ei tai muuta. Ja näin, että se on tavallaan se yksilökohtainen kokemus, se on se oma juttu. Tavallaan se taide, työ, jotta just toi mitä sä kuvasit. Mä en osaa 100% sanoa, että tää on vaan ajatus just siitä, että ne kulkee myös käsi kädessä. Niin. Ja kyllä se on hirveän vaikea kysymys oikeasti se, että jos joku ihminen uskoo siihen omaan juttuunsa ja on omasta mielestään kehittänyt jonkun taiteellisen kokonaisuuden tai asian, mikä on se hänen asiansa. Oli sitten, että hän on artisti tai hän on säveltänyt jonkun biisin tai mikä ikinä. Niin se, että kuka pystyy sitä arvioimaan, että onko se hyvä vai ei. Ja mitä toinen on sanomaan tavallaan siitä. Totta kai nyt oikeastaan aika monta mutkaa, mutta tavallaan se perusajatus siitä, että jostakin se lähtee kuitenkin se kasvi kasvamaan. Ja yleensä se, että kun sä aloitat ja lähdet uskoon silloin vaikka nuorempana järjettömästi siihen omaan tekemiseen, niin sun perspektiivi on ihan eri kuin sitten, kun sä oot 50-vuotias. Ja vaikka sä teet samaa asiaa koko ajan, niin koko ajan se muuntuu ja kasvaa ja jalostuu. Ja mä oon edelleen siis sitä mieltä, että mitä enemmän ikää tulee, niin sitä syvemmäksi se sun taiteessa muuttuu. Joo. Ja se ilmaisuvoima ja se ymmärrys niistä tärkeistä nyansseista, asioista ja muuta, niin mä oon aina arvostanut siis iäkkäämpiä itseäni iäkkäämpiä muusikoita paljon just. Totta kai nyt nuorempiakin, mutta se ajatus tavallaan siitä, että elämän kokemus ja mistä on tullut puhuneeksikin, että sä et yksinkertaisesti voi 20-vuotiaana treenata niitä asioita, mitä sä tulet vaikka 50-vuotiaana soittamaan. Sun on pakko elää se elämä läpi ja saada ne kolhut ja muut. Ja sä ymmärrät sen sitten, että se ei vaan mene niin. Että sitä varten meillä on elämä, joka jatkuu, että sä saat sen
kokonaisuuden kirjon. Joo, mulla tulee mieleen siis ihan viime päivien tapahtuma. Mä lähetän 3-4 päivää sitten yhden biisin, minkä mä oon laulanut, siis ihan mies ja kitara tässä kotona. Demottanut sen. Kappale on Shakespearein sonetti 105. Ja mä lähetän sen yhdelle henkilölle ja tää henkilö on niin todella koskettava tulkinta. Ja että hän niin tuli kosketetuksi tästä biisistä. Ja mä kuuntelen itse sitä biisiä, 3 vuotta vanha, Tekele. Niin mulla on sanonut, että miten mä laulan näin kapeasti tässä. Ja mulla on tosi sellainen niin kuin erikoinen soundi ja kitarakin menee vähän sinne sun tänne. Joo. Ja sitten mä niin kuin demotan se uusiksi ja kuuntelen sitä nyt, että joo, nyt tässä on niin kuin syvyyttä. Kyllä. Eli just tätä, mitä sä puhut. Kyllä. Et 3 vuotta sitten mä olin eri mies kuin nyt. Kyllä. Et kaikki niin kuin on muuttunut. Kyllä, mutta siis en tiedä, oletko kokenut tätä samaa, mutta että just se, että kun tekee levyjä, jotka jää historiaan sitten, että ne jää sinne aikaan ja sinne suoratoistopalveluun tai muuta, ja sitten kun niitä joutuu kuuntelemaan itse, niin perin harvoin on se tilanne, että niin nauttii sitä oman soittoista kuuntelusta. Että kyllä se yleensä on just se ilmiö, että enkö mä ton vertaan niin ymmärtänyt tosta, että tekisin näin tai näin. Ja mä muistan elämän varalta oikeastaan yhden ainoa hetken, kun mä kuuntelin yli 10 vuotta vanhaa tallennetta, live-tallennetta. Ja tässä on varmaan selityksenä se, että sillä oli niin paljon aikaa ja mä olin jo unohtanut koko asian olemassaoloa sen konsertin. Mä soitin soleaa kitaralla. Mulla tuli semmoinen olo, että onko mä osannut soittaa soleaa, että niin musta tuntuu, että mä en enää osaa soittaa ollenkaan. Mutta se on ainoa hetki, mikä mä pystyn niinku muistamaan, että niin yhden kerran todistettavasti on ollut se fiilis, että niin jotakin osasin tehdä silloin. Mutta tietenkin nyt voisi tehdä sillä, että, tai en halua tehdä niin, että mä haluan rikkoa tätä illuusiota, että soittaisi nyt soleaa uudelleen ja vertaisi niitä. Mutta kyllähän mä sitä tulen solea tyyliä soittamaan vielä paljon, mutta en halua verrata sitä. Että ei mene tämä kiva illuusio läpi tätä rikki. Hei, mulla on pitkään juteltu. Voitaisiin pitää pieni tauko tässä vaiheessa. Pidetään vaan. Hauskaa. Kyllä. Jeps. Eli sitten jatketaan vaikealla aiheella, eli siis tai ikävällä aiheella oikeastaan lailla. Niin miten sä oot kokenut romaanina rasismin Suomessa? No jos mä lähden ihan lapsuudesta niin kuin liikkeelle, niin kyllä mä peruskoulun aikana joitain tilanteita muistan. Ja sitten, sitten aikuisempana niin muistan yhden tämmöisen tilanteen, että me tullaan pienellä porukalla, meitä on, taitaa olla 3 tyyppiä siinä autossa, romaanitaustaisia ja sitten yksi on ei-romaani, meidän naapuri. Ja poliisit pysäyttää meidät ja mä annan sitten ajokortin ja autorekisteriotteen ja poliisi kysyy vaan ja toivottaa hyvää, niin kuin katsoo ne ja sitten toivottaa hyvää matkaa. Ja sitten tämä meidän naapuri istuu siinä mun vieressä ja on niin kuin tosi tuohtuneen näköinen, Suski on hänen nimensä. Ja mä sitten kysyin, että niin kuin, mikä hätänä? Ja se Suski kysyi, niin kuin, mä muistaakseni joku 20 siinä. Se kysyi multa, että sä niin kuin huomannut ollenkaan tuon poliisin käytöstä. Niin kuin, millä tavalla? Että sehän oli tosi töykeä. Ja katsoi niin oikein ylhäältä alaspäin ja oli tosi semmoinen uhkaavan ja niin kuin tosi semmoisen töykeän oloinen. Mä sanoin, että no en mä kokenut kyllä mitään semmoista. Ja sitten me käytiin sitä keskustelua sen illan aikana ja sitten myöhemminkin ja jatkettiin sitä keskustelua erinäisissä romaanipoliittisissa niin kuin asioissa, niin kuin lautakunnissa, mitä Suomessa on. Ja niin kuin alkoi sitten nostaa niin kuin päätänsä sellainen ajatus, että me Suomen romaanit ollaan niin kuin totuttu siihen rasismiin tai sellaiseen epäasialliseen kohteluun, että se on meille niin kuin aika normaalia. Sitten tulee väkisin tilanteita mieleen, että no tapahtui itse asiassa tänä vuonna. Mä oon menossa siis ihan täällä Keravalla paikalliseen karaokebaariin. Ja mulle sanotaan ovella sitten, päästetään sisälle ja annan takin narikkaan. Mutta sitten tulee se tiskin takaa omistaja ja sanoo, että me ei oteta romaaneita tänne sisälle. Että
täällä on romanit niin kuin tehnyt jotain ja sä oot varmaan ollut siinä joukossa mukana. Ja sitten mä sanoin sille omistajalle, että no mä oon käynyt tässä teidän paikassa niin kuin pari kertaa aikaisemminkin, että että en mä ole täällä ollut silloin, kun täällä on jotakin häiriöä ollut. Eikä se kuulu mulle, jos täällä joku toinen romani tekee jotakin häiriötä. Mähän on täysin syytön siihen. Mutta niin se vaan sitten tiukasti väitti sitä, että joo, mutta näin se nyt vaan on, että me ei haluta sua tänne sisälle. Ja mä sitten sanoin, että no mä joudun tästä tekemään tietysti rikosilmoituksen. Että tää ei jää tähän. Ja sitten se omistaja sanoi, että no sit sä teet sen. Ja niin mä tein. Meitä oli siis 2 mun ystävää myös romanitaustasta, ketkä asuu Keravalla. Ja niin mä tein rikosilmoituksen siitä ja sitten poliisilta soitetaan ja kysytään, että haluanko mennä sovitteluun vai sitten niin kuin jatkaa tätä rikosasiaa. Ja mä sitten jotenkin mä ajattelin, että mä haluan mennä tehdä sen sovittelulla. Koska mä asun Keravalla, se baarin omistaja asuu Keravalla, tää on keravalainen paikka. Että mä haluan rakentaa niin kuin ymmärrystä ennemmin kuin sitä, että mä voin saada korvauksena joku 1 000 euroa siitä tai jotain satasia. Että se ei niin kuin, mä ajattelin, että se ei niin kuin tavallaan auta ketään, eikä se ainakaan niin kuin hälvennä tätä ennakkokäsitystä tai tätä tämmöistä vääränlaista käytöstä, mitä tämä ravintoloitsija niin kuin osoitti. Ja sitten soitin näille mun ystäville, että käykö teillekin tämä sovittelu. Ja niin se kävi ja sitten me kesällä, tai tuossa alkukeväästä, niin mentiin sitten sovitteluun. Me käytiin se keskustelu ja kerrottiin niin kuin oma ajatuksemme ja kuunneltiin sitä ravintolan omistajaa. Ja me saatiin sopu aikaiseksi ja ymmärrys. Se on mun mielestä tärkeää, että me saatiin niin kuin ymmärrys, että se ravintoloitsija ymmärtää, että ei kaikki romaanit ole. Tai ei toiset romanit voi olla vastuussa toisten romaneiden huonosta käytöksestä. Ja ollaan sen jälkeen käyty siinä ravintolassa, eikä siinä ollut mitään ongelmaa. Meidät on aina toivotettu tervetulleeksi. Kyllä. Mutta kyllä tätä rasismia siis on Suomessa. Me romanit kohdataan sitä. Ja paljon on sellaista, että me ei enää tajuta edes sitä, että sitä rasismia on. Niin kuin mä kerroin tästä poliisin kohtaamisesta joku 10-15 vuotta sitten. Kyllä. Se on tavallaan tullut niin arkipäivästä, että sitä tavallaan ei edes mitenkään noteeraa. Joo. Mikä on tosi huono asia. Totta kai, se on ihan selvä. Just että... Mutta joo, siis oikeastaan mulle tulee tosta, mitä sä kerrot. Mulle tulee mieleen, mulla on joskus askarruttanut se, että kun mä oon miettinyt just tätä, niin romaanien niin syrjintää, siis just sellaista, että olisi sitten työpaikkahaastattelut tai olisi sitten just tämmöinen hyvin arkinen tilanne, mikä juuri kuvasit, että oli se baari tai ruokakauppa tai mikä tahansa tilanne, niin semmoinen mulla on tullut monesti mieleen, että miten sä pystyisit vastaamaan siihen, että onko romaaniyhteisö siis sellainen, että kokeeko se tavallaan, että se on tavallaan erillään tästä yhteiskunnasta, että se elää niinku tavallaan tietyllä tavalla sillä niinku, ymmärrätkö mitä tarkoitan? Joo. Että se just tämän rakenteellisen ja tämmöisen rasismin takia, vai että niin, onko se sillä, että tästä huolimatta koetaan, että ollaan integroiduttu yhteiskuntaan tai ollaan osa sitä tai näin päin pois, että niin, näkyykö se jotenkin tällainen? No Suomi on ehdottomasti Suomen romaaneiden kotimaa. Me ollaan todella isänmaallisia. Erikoisesti se näkyy silloin, kun pelataan jääkiekkoa ja on kisat käynnissä. Kyllä. Niin ja koko se arvostus niin Suomen yhteiskuntaa kohtaan. Kyllähän Suomi on maailman paras maa ja kaikki romaanit allekirjoittaa sen. Haluaa rakentaa Suomea samalla tavalla kuin kaikki muutkin suomalaiset. Haluaa kouluttautua, työllistyä ja elää tätä Suomea, tätä meidän mahtavaa maata. Se on niin kuin ihan fakta. Mutta sitten väkisinkin, kun mietitään sitä historiaa, Suomen romaaneiden historiaa täällä Suomessa. Joka on pitkä. Joka on todella pitkä. Kyllä. Yli 500 vuotta ollaan oltu Suomessa. Kyllä. 1500-luvulla on ensimmäiset merkinnät Suomen romaaneista. Niiltä on takavarikoitu hevonen perheeltä. Niin just. Ja niin tavallaan sitten se, millä tavalla niin kuin romaneita on pyritty sulauttamaan ja niin kuin pakottamaan tähän suomalaiseen yhteiskuntaan. Et ei ole niin kuin nähty sitä etnistä taustaa tai sitä kulttuurinäkökulmaa, vaan on ajateltu, että näistä pitää tulla samanlaisia kuin kaikista muistakin suomalaisista.
Niin siinä on semmoinen, siinä on niin kuin tosi inhottavia keinoja käytetty. Et lapsia on pakkohuostaan otettu ja miehiä laitettu työleireille ja naisia on laitettu niin kuin kans työleireille. Ja sitten on ajateltu, että koulutus on se keino. Kouluttautumalla näistä saadaan tämä romanius pois. Just. Ja se loi taas siihen koulutukseen sit sellaisen niin kuin todella pitkän kielteisen varjon, joka kesti todella pitkään. Et vasta ehkä viimeisen reilun 20 vuoden päästä tämä kouluttautumisen näkökulma ja niin kuin tavallaan se, että ihmisten täytyy kouluttautua, niin että se on niin kuin positiivinen juttu. Että se ei ole enää niin negatiivinen, että sitä ei pelätä enää niin paljon. Ei ole enää sitä pelkoa, että jos romanitaustainen henkilö kouluttautuu, että se koulutus veisi tältä romaanilta sen romaniuden pois, romaani-identiteetin pois. Kyllä. Mutta se tietysti tuo väkisin sen, että se romaneiden koulutustaso on niin kuin pikkusen alhaisempi verrattuna pääväestöön. Et me tullaan niin kuin todella takamatkalta niin kuin kouluttautumisen näkökulmasta, kun puhutaan isosta kuvasta. Muistatko yhtään tällaista, siitä, kun puhut tästä historiasta, just se, että tavallaan että se syntyi semmoinen negatiivinen asenne sitä kouluttautumista kohtaan, just näistä, mistä kuvasit, että kuinka pitkään se aikajakso suunnilleen kesti tavallaan siis semmoinen, että yritettiin alistaa tavallaan romaaneja siihen tiettyyn? No se kesti oikeastaan siitä 1500-luvulta asti. Eli siis todella pitkään. Todella pitkään. Et vasta sitten kun ensin tuli Paavo Mustalan komitea, köyhäinhuollon ylipäällikkö Paavo Mustala, ja sitten tuli Wallen komitea. Mä en muista enää tämän Wallen komitean sitä henkilön nimeä, mutta siis nämä oli olemassa tämmöinen köyhäinhoidon, niin kuin, se itse asiassa taisi olla sosiaali- ja terveysministeri, jos se käännettäisiin niin kuin tähän päivään. Niin he käsitteli mustalaiskysymystä Suomessa. Et mitä me tehdään, kun täällä meillä Suomessa on tämmöisiä tyyppejä, jotka niin kuin on täällä, ne on ollut täällä monta sataa vuotta, että pitäisikö näillä niin kuin tehdä jotain. Et ne on ja ovat siis tuolla maaseudulla tai jossain ja niille ei ole niin kuin paikkaa eikä tämmöistä. Et vasta 80-luvullahan tuli, vasta 78 tuli niin kuin ihan laki siihen, että romaneille täytyy antaa vuokra-asuntoja. Et muuten romanit niin kuin, ei tavallaan kuntia ei velvoitettu antamaan romaneille asuntoa. Et mun perhe sai vuonna 1983 ensimmäinen romanitaustainen perhe, joka sai Pihtiputaan kirkonkylältä vuokra-asunnon. Vuonna 1983, mä olin 3-vuotias. Eli nämä asiat on siis, näillä ei ole niin kuin pitkiä perinteitä. Niin kyllä. Eli nämä on tapahtunut niin kuin aika lyhyessä ajassa. Kyllä. Ja pitkään on, niin kuin, niitä on laiminlyöty. Et sitten vasta kun romaneiden se oma niin kuin kansalaisvaikuttamisen ymmärrys on noussut, sitten vasta on tullut näitä, on romaniesän neuvottelukunta ja alueelliset romaniesän neuvottelukunnat muun muassa tänä päivänä. Ja opetushallituksessa romaniväestön koulutustiimi, joka sitten edistää romanikielen niin kuin kehittymistä Suomessa. Kyllä. Tämä on siis hiuksia nostattavaa kyllä siis ajatella, että nyt tosiaan kun tänä päivänä tämä rasismikeskustelu on taas puhinut isosti kukkaansa, joka on tietenkin hyvä asia, että sitä käydään läpi, mutta siis kuitenkin, että niin monisatavuotinen täysin rasistinen perinne tavallaan, ja miten vähän siitä on puhuttu, miten vähän sitä on nostettu esiin. Ja en oikein tiedä mitä sanoa. Niin. Että se menee tunteisiin. Menee, siis se, siis häkellyttävää. Mutta tässä yhteydessä mun niinku tekee mieli kysyä sulta, sä oot niinku arvostettu flamenco-kitaristi. Sulla on todella vaalea iho ja vaaleat hiukset. Onko näin, että sä oot ihan Espanjassa asti opiskellut? Kyllä, kyllä. Niin miten sut on otettu näissä piireissä niinku vastaan? Nyt musta tulee haastateltavaa. Tavallaan tämän niin kuin, että oot sä kokenut rasismia? Olen. Joo. Mutta mä sanoisin, että eri lailla. Että Espanjan romaanit, joita hitaanoiksi myös on kutsuttu, ja tai
kipsejä tai mitä näitä erilaisia termejä. Mä en itse asiassa tiedä tarkalleen, kun mä en ole niin hyvä espanjassa kuitenkaan. Mä en tiedä, että mikä niiden tavallaan se, onko ne loukkaavia termejä, mutta mulla on sellainen mielikuva nyt, että esimerkiksi toi hitano tai kipsisanakin on vähän sillä, että se ei vissiin nykypäivänä enää ole hirveän suotava, mutta nyt ollaan tosi... No pitäisi sanoa Roma people, se on niin kuin tämmöinen eurooppalainen kyllä. Niin suositeltu. Mutta se on tavallaan siis sillä miksi mulla on ollut se vähän vaikea ymmärtää se, että koska flamencossa lauletaan hitanosta. Yksi keskeisimpiä levyistä, että jos on hitano. Ja näin, mutta siis mä en tiedä, onko tässä se, että jos he käyttävät itsestään sitä termiä, niin se on ihan ok, mutta tavallaan että ulkopuolelta ei millään saisi käyttää. Että mä en tiedä tätä nyt ihan täysin tätä taustaa. Mutta anyway, tämä keskustelu tästä rasismista, niin se, että mä oon kokenut se niin, että no ensinnäkin kun mä menen etelämaille, oli se sitten Espanjan välimeri tai oli se sitten Thaimaa tai Vietnami tai muuta, niin mä oon kävelevä nähtävyys. Niin. Ja siis lapset ja kaikki niin osoittaa, että äiti, isi, kato ja näin päin pois. Mä oon täysin tottunut siihen. Mutta siis se on tehnyt myös sellaiseksi tiettyjen elämänkokemuksen kautta, että mä en esimerkiksi tietyllä alueella ole mennyt sen takia, koska mä tiedän, että mä kerään kaiken huomioon ja sillä alueella on esimerkiksi vaikka niin vaarallista, että mä en halua niin tieten tahtoja aiheuttaa ongelmia itselleni. Just. Mutta sitten kun tullaan tähän niin tavallaan flamenco-porukkaan, niin ihmiset on kattonut mun ulkoista habitusta, mun hiuksia on tultu silittelemään ja kokeilemaan ihan ilman kysymättä tällaista. Mutta mä oon semmoinen ihminen, että mä en oo itse kokenut sitä ahdistavaksi, mutta mä ymmärrän, että joku voi kokea sen tosi ahdistavaksi. Ja kyllähän se siis sellainen käytöksenä, että eihän se nyt tuntematonta ihmistä meni läpiin päästä. Mutta siis näin on käynyt lukuisia kertoja. Mutta sitten kun mennään itse flamenco-kulttuuriin, kun mä oon esimerkiksi hetken aikaa asunut Madridissa, mä oon paljon matkustanut Andalusiassa, viettänyt aikaa siellä ja opiskellut, niin se on mennyt oikeastaan pääsääntöisesti niin, että mä oon joutunut ansaitsemaan kannukseni. Aivan. Sillä tavalla, että mä oon ensin katsottu nokavartta pitkin ja hyvin kyseenalaisesti, mutta sitten kun mä pääsen soittamaan, niin sitten on yleensä tullut se, että oho, toihan osaa soittaa, ja sitten, että tervetuloa. Yeah. Ja sitten sillä ei enää niin mitään väliä. Että se on täysin sen niin tavallaan... ajatellaan sen niin taiteen kautta, että toi ei voi osata tätä hommaa. Ja sitten kun mä todistan sen toisin, niin sitten se jää murtuu. Ja mä en ole kokenut sellaista niin syrjintää sitten siinä niin varsin itse siinä merkityksessä niin oikeastaan millään tavalla. Että se on ollut semmoinen niin tosi, tavallaan on ollut yllättynytkin sitä niin tosi semmoinen avoin perhe sitten. Että sä oot osa meitä, tervetuloa. Että näin, että ihan sama, että onko tämmöinen vaalea vai mikä, mutta että sä osaat flamencoa, se on se ja näin päin pois. Mutta just mitä mä sanoin aikaisemmin, just tämä, että kävelevä nähtävyys, niin se on sitten, niin se on ehkä siis just sitä tietynlaista, ei voi puhua ehkä rasismista varsinaisessa merkityksessä, mutta että siitä, että niin, kyllä olen kokenut olevani poikkeavaa tavallaan, että ehkä niin se on se oikea tapa ilmaista se asia. Mä muistan niin kuin jotenkin nuorempana, että oli jotain tilanteita, niin kuin, mitkä oli jännittäviä mulle tai sellaisia, että mä olin ehkä siinä seurassa jotenkin niin kuin vieras, outo, tuntematon siis. Ja sitten mulle ehkä saattoi tulla semmoinen olo, että no mä haluan pikkasen nyt niin kuin tutustua näihin ihmisiin tai tähän joukkoon. Jos siellä sattuu olemaan kitara siinä tilassa, niin mä otin sen kitaran ja soitin tai lauloin, niin sehän oli siinä. Sitten mä olin niin kuin stara. Kyllä. Eli tavallaan tässä tulee semmoinen tietynlainen ajattelu, tai niin kuin tämmöinen ilmiö, että onko näin, että sitten kun sä näytät, että sä olet jotain, niin kuin säkin sanoit, että sä olet joutunut hankkimaan ne sun kannukset. Kyllä. Niin sit se on niin kuin, että joo vitsi, tää on parempi kuin me. Tai tämä on parempi kuin mä, tai tämä hallitsee jonkun asian todella hyvin. Et tavallaan joutuuks, niinku, tämä mun mielestä liittyy tähän rasismikeskusteluun, että ollaanko me romanet sitten niinku paremmin hyväksyttyjä Suomessa tai missä tahansa, kun me ollaan taiteilijoita tai kun me ollaan todella hyviä jossain. Mutta entä se
ja käy paikallisessa Lidlissä tai K-kaupassa ja tulee kotiin ja kasvattaa lapsensa. Ja elää hyvin tämmöistä tavallista, väritöntä, äänetöntä suomalaista elämää. Kyllä. Niin onko sillä mitään arvoa? Kirjoitetaanko siitä mitään? Vai kirjoitetaanko vaan siitä Mertsistä, joka asuu Keravalla ja osaa laulaa ja soittaa? Et jotenkin siinä rasismin ajatuksessahan on se, mun mielestä rasismi on sitä, että toinen ihmisrotu on heikompi kuin toinen tai huonompi kuin toinen. Sitä niin kuin arvostellaan sen erilaisuutensa takia. Kyllä. Se on erilainen. Et mä olen parempi. Mulla on tummempi iho kuin Joonaksella. Se on parempi tää tumma iho. Kyllä. Mutta mielenkiintoista tää, mitä kerroit. Siis tää on siis itse asiassa voisi sanoa kiitoksia sinulle siitä, että nostit tämän aiheen esiin, koska siis mä oon joskus tätä miettinyt ja sitten kun Suomessa on puhuttu näistä rasismikysymyksistä joskus niin kavereiden kesken ja näin päin pois, niin mä monesti on palannut siihen ajatukseen ja miettinyt sitä, että minkälaista mulla on olla esimerkiksi siellä. Ja mä voin kuvitella se, että jos mä matkustan esimerkiksi vaikka Afrikkaan, niin voin hyvin kuvitella, että tilanne on ihan sama, ellei sitten voimakkaampi vielä. Joo. Ja se, että miten he ajattelee siellä. Mutta sä oot myös jo tottunut siihen. Kyllä. Sä et ole varmaan viime vuonna aloittanut flamenco-opiskelua, vaan sä oot, niinku, sä oot vuosia jo tehnyt sitä ja tavallaan sä oot, sä oot ottanut vastaan sen. Kyllä. Et se, se ei välttämättä, niin kuin sä kerrot, että se ei sua haittaa. Mutta on ihmisiä, joita se haittaa, joille se voisi olla kynnyskysymys. Ne ei pysty siihen. Kyllä, se on tosi tärkeää muistaa juuri näin. Ja sitten tosiaan siis se, että mä oon ollut, voisi sanoa, että mä oon myös ollut onnekas siitä, että mä en ole ehkä kohdannut pahimpia tilanteita. Joo. Että mulla on käynyt myös tuuri sen suhteen. Koska voin kuvitella, että olisin varmasti voinut olla ikävimmissä tilanteissa, jossa niin se soitto tai mikä tahansa olisi vaikuttanut pätkän vertaan. Mutta joo, nyt ollaan niin tärkeä aiheen keskellä oltu pitkään, että nyt tuntuu absurdilta hypätä sitten vielä niin vähän seuraaviin aiheisiin, joka liittyy tähän muusikkouteen ja ammattiin, mutta semmoisia, mä voisin kysyä vielä, että mikä on yksi tosi tärkeä iso aihe, tai verkostoituminen ylipäätänsä alalla ja muuta, että miten sä oot kokenut tämän verkostoitumisen merkityksen ja mitä se sulle se verkostoituminen on ja näin päin pois. Mutta ennen kuin vastaat, mä haluan kysyä Tarmolta, että olihan meillä toi rekki audiolaitteessa päällä. On, kyllä se. Mahtavaa. Mä aina käyn neuroosia tosta, että kamerat muistaa yleensä, että olihan audio. Niin. Joo, mä katson näitä koko ajan. No niin, mahtavaa. Mutta nyt Pertsi voi vastata. No verkostoituminen on todella tärkeää alalla kuin alalla, mutta nyt kun puhutaan muusikkoudesta ja musiikkibisneksestä, niin on. Kyllä tällä alalla on vaan portinvartijoita. Ja on sellaisia tyyppejä, jotka osaa esittää sen asian paljon paremmin kuin toiset. Keillä on valtaa, joilla on sitten taas omia verkostojansa. Et kyllä se on elinehto tällä alalla, että sä olet verkostoitunut ja osaat verkostoitua. Mitä se sulle tarkoittaa konkreettisesti? Mitä se on ollut esimerkiksi? No meillä suoralähetyksessä on sillä tavalla ollut semmoinen todella ihana ja helppo ja aika erikoinenkin tilanne. Et meillä on ollut semmoinen periaate, että me ei kolkutella ovia, vaan me tehdään sitä omaa juttua. Ja sitten me uskotaan vakaasti siihen, että meitä johdatetaan. Ja oikeat ihmiset tulee oikealla kohtaa ja ne aukaisee meille ovet. Ja meillä on tapahtunut siis juurikin näin, että yksi asia on johtanut toiseen. Että Kari Tapio oli meille todella merkittävä henkilö, totta kai hänen musiikki, mutta sitten asiat, mitkä tapahtui Kari Tapion kuoleman jälkeen. Että meillä on sama levyyhtiö Kari Tapion kanssa, me esiinnytään Kari Tapiolle ja Kari Tapio sitten tulee meidän luokse ja sanoo, että aletaan tekemään yhteistyötä. No sitä yhteistyötä ei koskaan keretty aloittaa, koska hän menehtyi. Mutta sitten me esiinnytään Kari Tapion muistokonsertissa, siinä ensimmäisessä, mikä tuli Tampere-talolla.
Ja jaetaan sama pukuhuone Kilpeläisen Tuuren kanssa. Ja siinä kyllä tapahtuu se ilmiö, että tutustutaan tietenkin Tuureen, jutellaan normaalisti, mutta sitten mä otan kitaran käteen ja soittelen sitä. Ja Tuure jää niinku siitä, että okei, että tolleenkin voi niinku kitaraa soittaa. Ja sitten me siinä se ilta vietetään ja sitten Tuure kysyy meitä, että hei, haluaisitteko tulla hänen konserttiin vierailemaan, että hänellä on tämmöinen asunnottomien konsertti kuukausien päästä, että hän on siinä oman bändinsä kanssa, että tuutta siihen vierailemaan ja soittamaan ja laulamaan. Ja niin me mennään siihen ja sit siitä lähtee tapahtumaketju. Tuurella on manageri Pete Eklund, josta tulee meidän manageri. Ja sitten alkaa Kaihoklubit. Tuure ja Pete laittaa sen pystyyn ja siellä me verkostoidutaan räppäreihin ja Pete Eklund on myös Samuli Edelmanin manageri ja Samuli tulee meidän soundcheckia katsomaan ja menee aivan pähkinöiksi. Sitten me tutustutaan, verkostoidutaan Samulin kanssa ja me jatketaan Viattomia lastenpäivän konserteissa ja sitten me tehdään 1-2 Samulin kanssa yhteisäänite. Ollaan melkein 6 vuotta kiertueella. Eli tavallaan tämä on yksi esimerkki, joka nyt... Mutta me ei kolkuteltu ovia, vaan meille tuli vaan ne tyypit vastaan ja me koettiin, että tämä on. Ja nyt se jatkuu meille edelleen. Kyllä. Et Samuli on meille taas sitten siitä vaikutuksesta me ollaan saatu ohjelmatoimistoon ja tämmöistä, että se niin kuin elää ja kehittyy tällä tavalla tämä asia. Mutta tämä verkostoituminen, niin tämähän on yksi tapa just se, että sä tavallaan kun oot aktiivinen työkentällä ja tutustut uusiin ihmisiin, niin sä verkotut siinä koko ajan. Et se tavallaan, ja sitten onhan toisaalta niinkin, että niin eihän tavallaan, sun on pakko olla aktiivinen kuitenkin koko ajan eri tavoin, että niin se verkosto kasvaa. Ja täytyy sitä verkostoa pitää niin kuin yllä myös. Niin, nimenomaan. Ja sitten täytyy siinä meillekin bändissä, niin mä olen se henkilö yleensä, niin kuin, ketä lähestytään, ja mä yleensä hoidan sit niitä verkostoja. Et joka porukassa varmasti on sit se yksi, joka sen niin kuin, hallitsee tai osaa tehdä sitä. Kyllä. Mä oon jonkin verran puhuttu siitä niin, että jos esimerkiksi sä oot vaikka opiskelija parikymppinen ja minkä tahansa musaa nyt opiskelee, sitten on bändi tai oma solo-ura tai näin päin pois, että miten lähteä sieltä purkamaan sitä, koska sitten kun sä et ole vielä päässyt hyviin tilaisuuksiin tapaamaan niitä ihmisiä välttämättä ja näin päin pois, että miten lähteä sieltä purkamaan sitä palettia, että käydä just kattoon keikkoja, jos siellä on ihmisiä, ketkä tietää, että on kentällä, niin mennä nykäiseen hihasta ja juttelemaan tai sitten niin kutsua ihmisiä katsomaan omaa keikkaa ja näin, että se on alussa vähän kankeampaa ennen kuin siihen tottuu todennäköisemmin, mutta tavallaan se on pakko olla siinä tosi aktiivinen ja just se toi itse asiassa, mitä sä nyt kuvasit, on kyllä siis hyvä just siitä, että se kertoo sen tavallaan sen oikean tapaamisen merkityksen, että se ei ole sähköposti, vaan että sä fyysisesti tapaat sen ihmisen nimenomaan, että se on niin aivan erilainen se voima sillä. Että kyllä niillä sähköisestikin jotakin pystyy tekemään, mutta että se ei yleensä ole ihan niin tehokasta. Mutta että sehän helpottuu sitten ajan myötä, että jos niin ura ja asiat menee eteenpäin, niin sitten se, että sä lähetät sähköpostiin, niin se on tavallaan uskottavampi, että siihen suhtaudutaan vakavammin sitten, jos on jo nimeä. Että se on tavallaan vähän ikävää, mutta tavallaan myös ymmärrettävää. Niin. Kyllähän se on jotenkin vain ihmisluonnossa niin hirveän vahvana siis se, että niin, kun tietää, että toi on kokenut kaifari, niin sitten se kuunnellaan vähän paremmin. Niinhän se vaan Mutta kyllähän se on myös, että sit opiskelijaelämässäkin, kun sä olet vaikka konservatoriossa tai akatemialla, niin soittelet kaikkien ihmisten kanssa. Pyydät, että hei, lähdetään soittelemaan, mennään treenikämpälle, varataan ja soitetaan mulle sitä tämmöinen biisi. Siitä se vaan lähtee. Se tuntee se sun soittokaveri ihmisiä ja 1-2 sä voit olla jossain bändissä, joka soittaa jossain. Ja niin sä huomaat, että sun kalenteri täyttyy. Kyllä, nimenomaan. Ja sä verkotut. Kyllä. Ootko muuten säveltänyt musaa muille esitettäväksi? No suoralähetykselle. Mutta eipä niitä oikeastaan muiden käyttöön, niin niitä ei ole kyllä valunut. Joo. Eikä ollut semmoista tilannettakaan, että ehkä joitain biisejä on mulla niinku plakkarissa, mä tajun heti, että okei, tää ei ole niinku suoriksen matskua, että tätä voisi tarjota jollekin, mutta
mä en ole jostain syystä kuitenkaan tehnyt sitä. Et se on mulle ehkä kuitenkin säveltäminen, sanottaminen, se on semmoista asiaa, mitä mä opiskelen. Mä koen olevani aika vihreä siinä. Et ehkä mun pitää niinku tehdä sitä vielä vuosia, että mulle tulee se olo, että mä kehtaan lähettää näitä biisejä jollekin. Kehtaan lähettää. Koska itsellähän sitä on kaikista kovin niinku arvostelija. Niin, joo, kyllä. Ja semmonen, että hei, lähteekö tää lentoon vai ei? Kyllä. Se on just se ilmiö, mistä aikaisemminkin puhuttiin, että sitten kun kuuntelet sitä omaa levytystä sen hetken, niin sitten alkaa irvistely. Että... Mitä mä tein? Olinko mä edes tässä? Ei, kyllä. Kuka tää soittaja on? Kyllä. Se, että raapustat biisin ja sen jälkeen laitat sen muille ja sitten mietit, että miksi mä lähden. Joo. Me puhuttiin puhelimessa muuten, nyt tullaan ihan näihin loppuasioihin sitten, mutta me puhuttiin puhelimessa myös siitä, että niin, mikä olisi täydellinen maailma muusikon näkökulmasta? Tähän me on silloin puhuttu. Mitä ajatuksia herätään nyt? Mikä voisi olla? No varmaan siis semmoinen maailma, että sä opiskelet ammattiin itsesi, vaikka muusikoksi, ja sä työllistyt niin kuin heti. Ja että sulla on niin kuin sitä esiintymistä tai sitten studiotyöskentelyä, ihan mitä tahansa, mikä siihen liittyy. Se on sulle mielekästä. Ja sitä on niin paljon, että sä elätät sillä itsesi. Kyllä. Et sun ei tarvi miettiä, että pitääkö mun ottaa tähän toinen työpaikka. Tai... Mä muistan Kaikkosen Luumu kertoi Kari Tapion muistokonserttikiertueella niin kuin omasta nuoruudestansa. Että joskus hän saattoi tulla viikonlopun keikoilta, maanantai, tiistai ei ole mitään tekemistä. No hän ajaa tonne Finvoxille, niin hän menee aamusta sinne, niin sinne tulee joku Paolo Koivuniemi tai Katri Helena ja sanoo, että mä haluan ton ja ton muusikon tosta, että mennään studioon ja tehdään. Että hän sitten vietti sen tiistain keskiviikon siellä ja sai hyvät liksat niistä ja sitten taas torstaina bändin kanssa kiertueelle, viikonloppukiertueelle. Kyllä. Että tämmöistä elämää niin kuin on ollut myös. Kyllä. Että niitä on ollut niin paljon niitä töitä, että sä oot voinut valita, että no oot sä kotona vai meetkö sä sinne studiolle. Kyllä. Ja olihan niitä muitakin studioita kuin Finvox. Totta kai. Siihen aikaan. Että se on ollut varmaan sama tilanne niin kuin muussakin. Mutta hän sanoi, että siellä oli tyyppejä, 2-3 miestä. Niin kuin, ootti töitä. Niin, oli aamukahvilla siellä ja odottivat, että no milloin tulee joku Kyllä. Frederikki tai joku ja sanoi, että mennään levyttämään. Että tämmönen se olisi se maailma. Kyllä. Ollaan aika kauaksi livuttu tosta kyllä. Olisi mielenkiintoista mutta tietää, että kuinka paljon studiot, just tommoset niin ammattitason kunnon studiot, niin on vähentynyt Suomessa. Kotistudiothan on räjähtänyt, mutta siis se, että just tommoset niin NS-oikeat studiot, että koska levyyhtiöiden määräkin on ymmärtääkseni tipahtanut ja muuta, että mitä kaikkea on tapahtunut kentällä. Mutta joo, meillä on ollut hyvät keskustelut. Sitten vielä tämä perinteinen lopetus, eli mitä haluaisit sanoa tuleville tekijöille tai vanhoille tekijöille, että mikä olisi semmoinen hieno, tai sinun loppukaneetti? Wow. Rakasta sitä, mitä teet. Niin kuin uudelleen ja uudelleen ja etsi niin kuin sitä paloa siihen. Äläkä anna periksi. Et kyllä sitä suomalaista sisua tarvii. Ja jotenkin on hyvä myös avartaa niin kuin sitä omaa näkökulmaansa ja kuunnella muitakin, mutta kyllä pitää olla silti aika varma siitä omasta soundista, omasta äänestä, omasta soundista, omasta visiosta. Et siihen kannattaa kyllä käyttää aikaa ja kannattaa opiskella ehdottomasti. Se on niin kuin todella hyvä alusta niin kuin kaikkien menestymiseen, että opiskelee. Se oli hyvä, täydellinen lopetus. Kiitoksia. Kiitos. Yes. Oli tosi hauskaa. Me nähdään seuraavissa videoissa.